Moi! Tällä videolla minä aion paljastaa teille yhden maailmanhistorian suurimmista kusetuksista. Rubikin kuutio. Uskoisitteko, jos kertoisin, että on mahdollista ratkaista mikä tahansa Rubikin kuutio mistä tahansa aloitustilanteesta toistamalla vain 2 siirtoa? Niin asia kuitenkin on. Mitkä nämä 2 siirtoa sitten ovat? Minä näytän. Vasenta puoliskoa 1 eteenpäin, ylintä puoliskoa 1 vasemmalle. Tätä toistetaan niin kauan, että Rubikin kuutio ratkaisee itse itsensä. Tämä toimii uskokaa tai jälkää. Se voi kestää 30 sekuntia, se voi kestää 2 minuuttia, se voi kestää 2 tuntia, mutta ennemmin tai myöhemmin tätä kaavaa noudattamalla Rubikin kuutio se ratkaisee itse itsensä. Huomatkaa, vain 2 liikettä. Näin. Nyt se on paljastettu. Nauttikaa.